No niin, nyt sitä ollaan tässä ulkona ja mä lähdin roskat tuomaan tähän äkkiä ja, tai nyt roskat ja tommosta. Mitäs tässä muuta? Hyvin on mennyt tää päivä mukavasti ja ei muuta kuin roskisten vientiä. Saadaan vähän tässä ulkoiltua ja tollasta. Tuossa maanantaina eli huomenna yritän itseni ottaa niskasta kiinni ja sitten lähteen ulkoilemaan ja tämmöstä, niin mitäs ei sen kummempaa, että yritän tästä ulkoillakin ja tällaista ja tämmöstä. Ei oikeastaan sen ihmeempää tässä, että saadaan roskat heitettyä pois. Ja tällaista, roskat pois. Sinne meni roskat ja näin. Tämmöstä. Pakkasta jonkun verran ulkona ja tällaista. Mukavaa tulevaa viikkoa kaikille ja mun mielestä tääkin päivä niin itteni osalta aika surkeeksi, kun tuli vaan nukuttua niin perkeleesti. Eikä saanut itteni liikenteeseen. Täällä olisi ollut varmaan ihan hyvä ilma, kun aurinko paistaa. Ja nytkään ei ole mun mielestä paha pakkasilma täällä. Tässä ja tällaista. Joo, täytyy huomenna yrittää päästä ulkoilemaan ja tollasta, niin ei tässä sitten sen kummempaa tähän yöhön, mitään sen ihmeempää. Nautitaan tästä yöstä vielä ja tommosta. Joo, ei muuta kuin oikein hyvää tulevaa viikkoa kaikille ja jaksakaa ja voikaa hyvin, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.